Niin, tervehdys kaikki. Se olisi Wolf Warrior tässä. Ja tänään jatketaan Half-Lifein läpipeluuta. Kohta tämä oli. Mä en muista tarina. Thank you.
No! No! Get it off me! Get it off! Get it off! Sovelluksen. Thank you.
oliko tässä nyt
Kyllä mäkin. It appears the containment system has completely failed. Seuraavassa videossa. Later, bitches.